Verekkaat toinen,
Aidan tuolla painanut päät polkat sitten. Päästä talteen. Joo. Ja sitten ne latvat kohta on hieno aina, että tehty jotain. Laitetaanko vielä eteen? Laitetaanko vielä vähän eteen? Se on vähän kovempi.
Tämähän on tietysti... Tämä reki on kyllä ihan niin kuin tätä ajatusta varten tehty. Niin. Tämä on niin kuin hevoskäyttöön tehty, että minäkin sen niin. 70-luvulla muistan, kun minä olin isällä vänkärinä ja väännettiin joko hevosella vaikka ketjulla vedettiin, että pantiin reki tuohon viereen ja sitten ketjulla vedettiin kivirekeen ja sitten lähdettiin tota ennä. Kivireki. Niin, se on ihan virallinen kivireki. Mä en tiedä sitä, meillä sanottiin kiviketuksi. Kivireki meillä päin on niin. Missä se oli se meillä? Täällä. Tuossa ihan muutaman kilometrin päässä. Eräjärvellä on taas sitten paljon, kun Eräjärvellä on tehty paljon kivitöitä, näitä liuskekivihommia, niin ne on ihan erinäköisiä ne niiden ne reet. Kivityöläistä hommia, niin, nämä on maatyöläistä. Kyllä niistä näkee, että niillä on tehty paljon töitä, että ne on irhaantunut ja niin poispäin. Heitä lamaalaiskunnassa samannäköisiä nuo kivireet on ollut. Kyllä. Niin, joo. Niin, se on ihan tehdastekoinen. Olikohan toinen Mikran tekemä, Jyväskylässä Mikra tehnyt. Se on, no vielä kylttikin tuossa. Se oli joskus 80-lukua, kun se oli täällä ihan semmoisena pelukasana, että vaierit ja kaikki oli muuta kuin jauho. Sitten mulla oli tuolla semmoinen rannassa semmoinen ajatus, että mä tein kivipöydän. Mä Joukolassa, että mä tarvitsin semmoisen vehkeen. No tossa se on. Ja niin mä joudun sen entisöimään liikenteeseen silloin että mä saisin kivipöydän tehtyä. No. Sitten sillä on tehty sen jälkeen täällä tuolla talvitapahtumapaikassa niin kasattu seiniä ja kaikkia semmoisia, että sillä on paljon osteltu tuolla. Ettei ole muuten siinä myös. Se voi olla. Sama idea. Niin, joo.
kotona? Meillä kotona? Niin. No mulla oli, mä sain kato ylioppilaslahja. Tai sen jälkeen, niin mulla olisi tehty myyhoreksi. Jaa. Varsana. Joo. Kaviokuumeeseen ja se piti lopettaa. Jaa. Se sai aiverehua liikaa. Joo. Semmosta. Se oli nuorta ja siinä oli rittaruohoa tolkuttomasti. Joo. Se oli yhtäkkiä liian vahvaa niin kuin joulun kannassa. Ja... No, oliko siinä sitten... Eihän sitä selvyyttä tullut sitten, että oliko hyvinkin liikaa se aive siinä? No se oli se sen jälkeen sitten. Joo, kyllä hyvin. Ennen vanhaan siitä ei ole, tai kai hevoset kun ne on lehtessä kesät, niin tietää nyt se, mitä maasti suuri. Niin. Että tuota... Todettiin lopettaa, se oli vuoden sitten niin kaivostaa sen jälkeen. Sitten todettiin, että ei ole mitään järkeitä uusia. Joo. Kolmivuotia siitä tietää, että pois. Ei, ja se kato paranee, mutta täytyy elokuuhun nyt niin, sinne siellä näin. Kattelee ihan milloinkaan. Joo. Ja sit se on se yökosteus, alkaa jo heinäkuun lopulla tulee. Niin, se siinä on juu, että... Täytyy olla se niittomurskaan sitten, mikä sen korre... Semmoisella paalaimella, mutta sillä on niittomurskaan, millä se ajoaa, niin se on semmoista mukavata. Ja ne on ne paalitkin semmosia pehmosia. Varmaan perä. Kyllä nyt tietää. Nyt voi olla, että ei niin kata saa. Nyt ei kata. Mittakin riittää juttu. Ei ole varmaan ennen koskaan ole samassa paikassa. Ei. Mitä enemmän siellä oli suuta väkkiä, niin sen enemmän ne kolkottaa. Joo. Sitä mä en
miettiä, että minkälainen se on, että missä on niin kolmikolainen, mutta on kaksikolainen. Joo. Se ei varmaan niin ikisi silleen imettä polkuttaa. Niin kuin joo, kyllä se vaan sen verran. Lenkoon. Sehän on hyvä vaan, että liikuttelee silleen. Se on koskaan kiskonut sitä sinne ylös. Se on ihan sen jälkeen siinä oli se semmoinen karne, menisi kato sen veden perää verkko, niin ne pääsisi pois sieltä. Tullaan kokka syömään sinne. Niin. Arret niin vielä se sujuu. Joo. Hyvä kävelee, että tuossa ilmeisesti vauhti. No niin. Voi joku mä muisti, kato. Joo, eikä tuo. Joo, se on tuommoinen lukko. Joo. Joku on muuttanut vuoden aikana tää tyttö. Tuo! Läysä paali tämä. Joo. No sittenhän nyt säin. Tuleekin ihan säily. Pitkä paali. Joo. Kuolaa siihen nyt oikein. Niin. Ei ne oikein kuivia. Petrolipuoli, niin onko sitä putsattu pari kertaa, mutta... Tämä on vähän sekaisin, kun se on ollut.